Vessa väärinkäytettiin tosi paljon, niin me lisättiin tuommoinen lappu tuohon ovelle ja tosiaan se ei ole 5 euroa, mikä sinne vaaditaan, vaan se on ihan asiallisesti asiakkaille tarkoitettu se WC, niin jos sinne pyytää päästä sisään, niin kyllä sinne myös pääsee sisään. Paljon ollaan pystytty vähentämään väärinkäyttöä WC:ssä, mutta sitten ikävä kyllä siinä tapahtuu silleen myös, että jotkut asiakkaat ei sitten uskalla tulla kysymään sitä, pääseekö sinne WC:seen.